Tähän liittyen, niin kun mä eilen katsoin loistavaa Nea Liveä, ja siellä oli tämmöinen henkilö kuin Podi. Hän on ilmeisesti joku entinen ruumisauton kuljettaja, joka on saanut potkut työstään, koska on ruvennut pitää niin kuin meteliä näistä havaitsemistaan koronaepäselvyyksistä, ja sen jälkeen on ilmeisesti kanava, ja jos hän jakaa niin kuin näkemyksiä koronasta, niin tämä on oikein hyvä. Mutta hänen haastattelussaan sitten, niin siinä nousi esille niin kuin kaksi asiaa, jotka kovasti särähti korvaa. Ensimmäinen oli, että mä niin kuin ymmärsin, että hänellä on semmoinen käsitys, että kaikki on jo päätetty. Että tämä tullaan ajamaan tämä Suomi samaan tilanteeseen vaikka Australia tai Saksa. Että mitä ne on tehtävissä? No eihän tämä pidä paikkansa. Se on aivan sama mitä, niin kuin, jos jotkut tätä on tuolla herrat kabineteissa, herrat ja rouvat kabineteissa suunnitellut, niin aivan sama. Me suomalaiset päätetään, mitä tässä maassa tapahtuu. Se on meidän päätös, ei kenenkään muu. Toiseksi, mitä hän sitten sanoi, oli, että se meni muistaakseni jotenkin näin, että kansalaisille voi jakaa tätä tietoa tai ihmisille näistä niin kuin koronaan liittyvistä poliittisista ja muista ongelmista ja kaikesta siihen asti, kunnes nämä EUn vihapuhelait mahdollisesti tulee ja sit paetaan metsään. Eli siis siinä vaiheessa, kun taistelu alkaa, niin sit hanee. Tämä on niin kuin mun mielestä tämä verrattu vähän samaan kuin 39, kun ne miehet oli saanut sen vaivaisen kaluston, mikä Suomella silloin oli, raahattu venäläisiin vastaan tuonne itärajalle, niin sitten kun venäläiset tulee, niin sitten lähdetään haneen. Eikö nyt karku? Ei näin. Joo, niin Tuomas Malinen, ketä mä olen niin kuin arvostanut todella paljon. Ja olen häntäkin niin kuin kehunut todella paljon niin kuin, ja ollut semmoinen sai mut niinku periaatteessa myös niinku paljon puhumaan näistä asioista koko aika niinku, mutta hänhän ei juurikaan niinku ole ollut tässä julkisuudessa niinku, että hän on muutamalla videolla esiintynyt, muun muassa Heikillä Koskelossa oli vieraana ja sitten oli siinä entisessä MTV3 toimittajan se Ivan joku Popolo, mikä sen toi, en muista hänen nimeään, niin hän oli siellä vieraana ja löytyykin itse asiassa että testamentti, niin kuin, että hän jättää, hän lopettaa, niin kuin, että hän on kyllähän hän puhui siitä aika paljon siitä elpymispaketista, tästä kaikista taloushommista, näistä niin kuin puhunut todella paljon. Joku muuten tulee nastarenkaan tuo. Niin, että onhan hän puhunut paljon siellä, niin kuin, ja sitten hän niin kuin vetäytyi. Se oli silloin maaliskuun 10. päivä vai mones päivä hän nyt sitten niin ollut viimeisen videon ollut niin YouTubessa. Ja sen jälkeen hän sanoi, niin kuin, että, joo, että hän on niin puhunut ja hän on niin tehnyt tehtävänsä niin ja muittanut aika niin toimia. Että ei hän voi olla niin ainoa, joka tässä vaan puhuu. Niin kuin, että hän on niin puheensa puhunut. Ja... Niin mä muistan, kun mä vielä keskustelin silloin, kun mä 24.7. sitten, kun mä puhuin niin Tuomaksen kanssa siellä Tähtitorninmäellä keskustelin. Niin hän just sanoi silloin, että miksi sä tuu niinku takaisin julkisuuteen, niinku että joo, ei hän tuu, että hän ei tuu tulossa, että miksi hän tulisi, niinku että hän on tehtävänsä tehnyt, että se on muiden niinku käsissä nyt, että herääkö nämä ihmiset vai ei, niinku että muiden pitää niinku tehdä, että ettei hän voi yksin niinku ns niinku maalittaa itseään niinku jatkuvasti, niinku että muittenkin, että yksi ihminen ei voi paasaa näistä asioista, mikä on ihan totta siis, että ja siinä on mitään järkeä, niin kuin, että muut vaan kuuntelee hiljaa vaan tälleen eikä tee mitään, ja yksi vaan niin kuin, maalittaa itsensä jatkuvasti, niin kuin, muun muassa mitä minä olen tässä tehnyt. Niin mitä tekee herra sitten? Mitä tekee herra? Hän tekee IGTV, Instagramin IGTV, se vittu video, missä hän niin kuin, maalittaa mut ja haukkuu niin kuin, periaatteessa niin kuin, rintama niinku suoraan niinku rintamakarkuriksi niinku. Mä olen saanut aika paljon viestiä tosta niinku, että nyt oli Tuomakselta erittäin niinku iso virhe. Niinku että niinku mä oon sanonut monta kertaa, kukaan muu ei ole tehnyt mitään vastaavaa Suomessa mitä minä olen tehnyt. Että mä oon joka päivä vetänyt V-logiani. Mä olen laittanut tähän työni, kaikki laitoin. Mä menetin työni. Mä tiesin sen, että mä menetän nää työni. Mä tein sen ihan sillä uhalla, siinä niin kuin uskossa, että,
että mä saan tänne vitun kansan hereille tässä. Että se antaa niinku jonkun näköisen niinku semmoisen herätteen, että vittu kattokaa nyt mitä tässä vittu tapahtuu. Ja senkin jälkeen mä olen puhunut näistä asioista vittu. En ole luovuttanut missään vaiheessa. Ja menin tonne leveleekin uudestaan kun pyydettiin. Kiitos Neijalle siitä. Menin sinnekin. Niin mitä mä sanoin siinä, niin kuin, että mä sanoin, niin kuin, että mikäli nämä sananvapaus ja nämä vihapuhelait tulee voimaan, sen jälkeen se vittu keskustelu loppuu. Sen takia, koska meiltä poistetaan nämä tilit. Kaikki poistetaan ja hiljennetään. Nythän on ihmisiltä jo poistettu. Niin missä sä enää voit puhua näistä asioista vittu? Metsä yksi vittu huutaa tänne kadulla vittu, että herätkää vittu. Jokuhan soittaa poliisille, että mikä mielisairas täällä saatana on. Niin kuin, vittu tulee hakemaan valkoista miehet, tulee hakemaan koppia perkele. Niinku ihmisiä nyt niinku vittu, tämähän on ihan sairaasti mihin tää on mennyt niinku maailma. Kattokaa mitä vittu Australiassa tapahtuu. Poliisi hakkaa vittu ihmisiä. Eihän Tuomas puhunut mitään, se vaan sanoi, että kun mä sanoin just tälleen näin, että on niinku, että niinku käytännössä menetetty tää meininki, jos tähän ihmiset ei muutu. Eihän tää, siis tähän tulee, tähän menee rullaa. Mä oon koko ajan sanonut, että mikäli asioihin ei tule muutoksia, niin vittu nämä asiat menee näin kuin ne menee muuallakin. Paitsi eihän se, tai sanotaan näin, että asiathan niin silloin eihän me tarvita mitään poliisiväkivaltaa tai armeijaa hakkaamaan tänne kadulle ihmisiä. Että jos ihmiset niinku nöyrtyy ja alistuu tälle saatanan tyrannialle, että tota, niinku, että kaikki tekee mitä käsketään, eihän me tarvita mitään. Ainoa ketä hiljennetään ja hakataan, niin on sitten niinku toisin ajattelijat, ketkä on tätä järjestelmää, niin kuin, tätä muutosta, mikä uutta uuliasta maailmaa vastaan, niin sanotusti uutta normaalia vastaan, niin, kuin, niin nehän mehän niin sanotusti sit joudumme sinne kärsimään. Nämä muut vittu hiljaa hyväksyy kaiken, kunnes niistä ehkä jossain vaiheessa tajutaankin, että hei, mulla onkin tämmöisessä omassa henkilökohtaisessa vittu vankilassa tässä näin. Et nythän on niin kuin jo tota, mitä mä tuossa Taimaan kaverin kanssa puhuin, niin tota, siellähän on Taimaassa on jo vittu, siellä on kasvontunnistimet kaikki meneillään, autot kuvaa ihmisiä vittu kadulla ja kasvontunnistimet on ihan vittu, kaupoissa on kasvontunnistimet, siellä pitää vittu rekisteröityä joka paikassa, mihin sä meet noihin kauppoihin, että sä oot käynyt täällä ja niin kuin, että susta jää joka paikkaan niin kuin jälki. Samalla tavalla kuin Kiinassa on se vittun sosiaaliluottoluokitusjärjestelmä ja kaikki nää näin ihmiset se asia vaan vittu etenee. Ja mä olen paasannut näistä vittu koko ajan. Mä sanoin, että mikäli tähän ei tule muutosta, niin asiat tulee menemään näin. Niin mitä tehdään? Mitä vittu sitten tekee herra Malinen vittu? Hän vittu maalittaa mut vittu ja haukkuu mut niinku ja niinku, että mä oon joku rintamakarkuri. Että joo, että sit kun vittu Venäjän rajalla, niin sit juossaa karku. Niinku, että tämä on niin hyvä esimerkki silleen, että mä olen niinku, okei. Mä menin yksin sinne rajalle vittu vastaan niin venäläisiin. Miksi aina venäläisistä puhutaan? Mä en tätäkään ymmärrä, miksi aina puhutaan, että Venäjä tulee tai jotain rajalle tai jotain muuta. Niinku, että niinku, mä en niinku näe sitä Venäjää, mä en näe sitä uhkana. Kyllä mä näen ennemmin niinku tämän lännen uhkana. Niin tota, mä en ole niinku mitenkään niinku mikä Venäjä fani. Mä olen käynyt kerran Venäjällä ja mä tiedän venäläisiä, toiset on helvetin mukavia. Sano, mä olen kerran elämässäni käynyt Pietarissa ja tota, se oli turvallisempaa kuin Helsingin itäkeskuksessa. Niin tota, ja helvetin mukavia ihmisiä ja näin poispäin. Niin kuin, ja olisi kiva päässä uudestaan sinne, niin että ystävän kanssa meidän pitäisi mennä sinne. Pitäisi sinne pääse, saatana. Niin tota, niin se, että mä menen yksin sinne rynnäkkökivärin kanssa seisoo sinne ja niinku huuan siellä saatana pyrkelee, että vittu täällä puolustetaan saatana ja niinku, niin mitä tekee muut? Mut on kotona vittu peukalo suussa niinku, niin ja sit jos mä niinku, että okei vittu hei, sieltä tulee vittu saatana, kun tässä pellolla niinku, niin tulee vittu avo rivissä sieltä tulee vittu saatana miljoona venäläistä tulee vittu tankkien kanssa yli, niin kannattaako mun enää, kun siinä kohtaa seisoo yksinään siinä, kaikki muut on luikkinut karkuun ja eikä missään kohtaa niinku ollut edes tulossakas sinne rajalle puolustamaan tätä maata. Niin kannattaako siinä kohtaa sitten enää niinku olla niin sanotusti maalitauluna?
Tätä mä niinku tarkoitin siinä. Jokainen, joka on seurannut mua yhtään pitempään ja tajuaa mun puheesta, että nimenomaan, että mä olen tätä tässä puhunut koko aika. Että niinku, mä olen niinku marraskuusta asti niinku alkanut puhumaan niinku tästä politiikasta ja kaikista tästä Yhdysvaltain presidentinvaaleista ja kaikista tällaisista niinku joka päivä, joka vitun päivä täällä ja IG:ssä jakanut ihan valtavat määrät vittu viestit, niinku tätä tietoa. Ja mä en todellakaan haluaisi olla. Mä olisin niinku halunnut elää ihan normaalia elämää, saatana. Mä olisin halunnut jatkaa sitä elämää, mitä mä niinku silloin tein aikaisemmin. Mä en olisi ikinä halunnut, että tää maailma olisi mennyt tällaiseksi paskaksi. Ja se niinku mitä mä niinku... Mä oon niinku poliiseillekin puhunut, paljon puhuin tuolla keikoilla ja yritin niinku avaa heidän silmiin niinku semmoista avarakatseisuutta ja niinku yrittänyt niinku muuttaa. Niinku mä tiedän kuitenkin, siellä on joitakin hyviä poliiseja. En mä tiedä, niinku, onko ne sisimmässä sit hyviä. Että jos ne tottelee näitä vittu laittomia käskyjä, niinku, että hakataan ihmisiä, niin se on ihan sama, kuka se poliisi on. Vittu. Jos se ottaa tämmöisiä käskyjä vastaan, niin vittu natseja ovat kaikki, saatana. Näin se asia on. Ihan vittu sama, kuka se on. Jos sä miettä järjestelmän, niinku, että sä tottelet vain käskyjä, sä olet natsi. Joku sanoi, että se on virkamies lakia ja tota, näin se menee, että mitä niinhän ne natsileirien tota, keskitysleirien vartijatkin sanoi, että tottelimme vain käskyjä, poltimme vain ruumia, ampumme ihmisiä, tottelimme vain käskyjä, vittu natsejahan te olitte, että mitään vittu, niin kuin, että en mä ymmärrä, että mikä niin kuin sanoi, niin Malinen meni itse vittu silloin maaliskuussa. Malinen meni itse silloin, se sanoi, että hän menee maan alle. Suunnilleen näin. Hän menee maan alle. Silloin, kun olisi nimenomaan pitänyt alkaa niin kuin rummuttamaan nyt juttu, niin hän katosi tulla julkisuudesta. Hän oli maaliskuussa, ja milloin hän tuli seuraamaan julkisuutta? Oliko elokuussa? Ja niin kuin, mitä Junnu on puhunut Levelissä, hänhän on vittu pyytänyt, onko se helmikuusta saakka yrittänyt pyytää Malista Leveliä? Ei hän ole suostunut tulemaan. Ei hän ole ollut. Hän sanoi, että ei hän vetäytyi. Ei ole enää. Ei ole hänen homma. Hän on puhunut ja that's it. Sitten hän alkaa mua niin kuin syyllistämään, haukkuu rintamme karkoista vittu kaikkien nähden. Sitten on tällaisia samanhenkisiä ihmisiä. Nämä jakaa vittu näitä videoita niin kuin mun. Että joo, tällaisia henkilöä kuin body ei ole oikein vittu. Niin kuin rintamakarkkuri meininki. Pelkuruutta ja muuta. Että mua käy vaan haukkuu vittu pelkuriksi. Tosi korkea. Nyt niin kuin vähän kannattaisi vittu miettiä, mitä vittu päästään vittu suustaan. Niin kuin. Että jos tää on tällä tasolla tämän maan vittu niinku tää puolustaminen ja tää kansallismielisyys, tää patriotismi, niin ei tästä tuu hevon vittuu tästä meiningistä.